Ääni pikkusen kähee tällä aamulla. Sitten jotain. Että turmiokätillä tuolla vetää, niin sit tulee vähän enemmän passolla. Kyllä. Ei teillä oo yhtään ollut. On meillä ollut. On meillä ollut. Meillä on ostaa teitä ollut. Siellä on videokuva. Mennä pidä. Älä tila. Saa maistua reitti. Aina pettaa palloa. Joukkoa johtaa riippimättä jäsenmällä tietysti. Ja Vetinen. Ei niin, tää oli ihan jo jotain tekemään. Eikä! Tuomari! Tuossa kun meni, vähän aikaa meni hyvin ja sit yhtäkkiä... Ei, eikä! Hyvä Sami! Hyvä torjunta! Tällä kerran voi liikaa. Mä oon rikkuvaa voimaa. Joo, on kuitenkin noista kun 10 nimi. Jos on tommonen tyyliin 13 tuntia, se ei oo turmia jätenyt söittää, niin nyt oikein ihan jää saakana. Puhutaan se puhutaan. Se vähän sani. Pariisi kevät. Täällä ois katso hirveen paljon. En mennä syönyt mun vittu lääkkeet. Vittu on mikään biisi. Sami tuohon toiselle maalille sitten. Tuomas! Onko se äänestä? Joo! Onko joku äänestä? Tää on se viimeinen. Minä? On se viimeinen. Eikä on muu vuoro. Laula sitten. Omaa puoleen oli. Aina tuomari on peliaika. Se on justiinsa. Riittää, Kalju palkalla niin ne tulee. Onko nyt puoliaika jo? Pitäis olla. Anna tossa noin. Tää vaihtaa puolta. Isketään. Me isketään nyt tasapuolella. Varmasti isketään. Ihan kovaa. Katoppa tuolla. Se kun vedetään sitä kirkkoa sillä tavalla. Huulilleen ja menossa. Hei! Mitä silmät liikkuu, niin pojat auttaa. Silmissä tulee. Ottaa piiloon, voi olla ruskeet. Vähän rotaisessa. Aurinkolasi. Kannattaa kokeilla aina. Etkä vaan ihan puolia. Semmoinen lihamillis on meidän vuoden aikana. Kerrotolla ja palvelusta. Löydettiin siis talvoissa, jos saadaan liikin. Onko kaikki Zerot äänestynyt? Pitäisikö lisätä Oskun protestiääni? Anteeksi, puuttuva pelaaja protestiääni. Ei. Siellä lukee se homo tai jotain. Sä oot täällä, niin sä äänestät. Muuten... Eli ei lisätä puuttuvan pelaajan protestiääntä. Paha mä lasken.
Ääntä lasku. Vuoden Zero on luovutettu hallituksen puheenjohtajana. Suoritan ääntä lasku. Varapuheenjohtaja, anteeksi. Nyt nousi vähän hattuun. Vuoden 2014 Zero Ville. Pystytkö toimittamaan viralliselle kuvaajille oluen? Mä tarviin tänne todistaja. Se mikä pystyisi siinä. Siinä maassa, joo. 34. 34 yksi ääni. Ei meillä ole yksi ääni. 80. Yksi ääni. Se on sen verran notkeeta, että sä pääset. Kaikki saa Oi! Kuka äänesti itseensä? Jumalauta! Osku, yksi ääni. Tasapeli! 1-2. 34! Toinen ääni. Nyt on vahva. 2 ääntä. Nyt on vahva. Nyt on kyllä vahva. 28. 28. Yksi ääni. Onko Osku ääni mukana? On. Viimeinen lappu. Osku. 2. Osku sai pokaalin. Tasapeli, Veilu ja Osku. 2 ääntä molemmille. Osku, uusi äänestys. Uusi kierros. Eikä teille perkele voinut kerralla hoitaa! Ei jumalauta. Osku ja Veilu. Uusi äänestys, perkele. Sami aloittaa. Nois 2 vissiin. Elikkä 6 tai 34. ja 34. On vaihtoehto. Munapää. Ja siellä ei siitä lue saatana 28 tai 10 tai joku 0. Nimi tai pelinumero. Saatana. Ihan tosi. Sitten saa Joelta itse äänestä. Mulla on munia myötä. Antakaa uudestaan. Seuraava. Toisella kädellä kanssa. Nimiä tuo ääni tällä aamulla. Pojilla hiljaisempi, että jos joku alkaa niinkö... Joo, meillä on ihoiksi. Pannaanko niille myytit? Pitäis olla kentän laidalla. Myytti kestit. Nyt tulee nää. Kyllä, kentän. Joo. Se vaikka palkin. Laidalla, et se näkee mitä kentän läpi. Konepaja. Saaks sitä selvyyden jo? Eikö vittu oli uusi äänestää? Voi saatana. Koittakaa nyt oikeesti Tiedätkö sä muuten... Yleensäkin hermostuu. Tätä ollaan muuten joskus arvottu useampi kerta tätä vuodet Zeroa. Se ei välttämättä ratkea ensimmäisellä eikä toisella kierroksella. Ville. 6 tai 34. Sun pitää tätä. Nyt mulla on vahva pitää kokeet. Nyt se ratkee. Koittakaa saada selvyyttä. Ville. Kuvataan sitä. Ville. Tyhjentävä vastaus. Ei siellä ole limaa, mitä sitä vaan. Ota toisella kädellä tää. Ei, mutta siellä on vaan limaat, heitä helvettiin siis, että sä haluat itse juoda. Hienosta pelistä. Maalivahti teki sen mitä pystyy. Olis vähän hypännyt nyt toriin. Ei hypää. Jatko. Zerolla ei nouse. Tontisto olis pysäyttänyt. Ei voi oo. Keskelle vaan.
Pikaasis vaan pulan päin. Sillä ei niinku kaikki. Näin kuiva. Se sauta semmonen kettä. Nää housut saadaan taas. Ihan ok. Vielä täältä 12 tuntia vedetään jäykkää tuonne. Mä polttelen selkää pikkuhiljaa, niin saa kristiin. Katsokaa muuten pojat, ilmoja pitelee. Ellu sai vinti trenniä teille. Vittu mikä ei peräti mukaan. Taitapää oikein. Jussi äänestä jo. Ja stadi jätetään kuitenkin. Ei keritään ennästä kaivaa mitään. Mä otan kaljan sen jappaa siitä. Täällä on 5 ääntä. No mun puuttuu. Niin, sun puuttuu 6. Oli luonnollinen peli ja seisoi ihan. Tällainen laskija rupee ite mouhaamaan. Kuka jumalauta ei oo äänestänyt? Niin, tai numero. Punapää. Osku tai vellu. 666 tai 34. Tässä jää Big Brotherin finaaliäänestys meinaa 2. Big Brotherin finaaliäänestysshow jää 2 tämän varjoon. Big Brotherin finaaliäänestys jää tän varjoon kyllä meinaa ihan... Loppuu mainoskatto. Niin. Äänet! Äänet on suoritettu. Vähän korva. Arvotaan seuraava numero. Meimikko voi epäonnistua. 666. 1 ääni. Osku. Munapää. Tasapeliin on millä. 34. Vellu. 1 ääni. Vähän jänni. Sillä on hyvällä tavalla. Sitten on taas tasapeliin. Moi. Moi. Se on ihan luonnollinen tukka. Mä ajattelin. Osku. Osku 2. Vellu 1. Moi! Hävittiin 1-0. Siis. Hyvä. Täällä on kyllä ihan tosi 34. Vellu. Harva tässä on, harva saa palkintoa, mutta meillä on toi pokaali tuossa. Se on kyllä niinkö. Mitä te nyt laitatte? Äänestää meidän nuoret pelaajat. Se on kunnia. Vellu johtaa 3-2. 3-2. Mene hiukaksi jumalauta. Oskarilla on 2. Viimeinen ääni. Vellu on ihan paiseessa. Viimeinen ääni. Jotta Jos tulee tasapeli, niin vittu mä turvasin sua. Jumalauta. Sä avaatit lappuja. Pian on lukija tai uidaan tuolla. Onko? 6-6-6! No niin. Nyt käydään 1 hengiltä, sit on pariton määrä, niin sit tää homma ratkee. Vuodet Zero ei... Se meni tasan. Onko se sellainen, että Vuodet Zero ei saa äänestää? Tiedätkö sellainen? ei sillä ei voi tehdä. Onko se demokratiaa, että joku ei saa äänestää? Ei! Vaan nyt se täytyy vetää arvalla. Arvalla? Lippalakkiin on Joo. joku kaunis blondi nostamaan se sieltä ylös ja se on sitten siinä. PPI. Tässä on kulikko. Tässä on kolikko. Tässä on Osku. Täällä on Vellu. Onko se tyhjä? Ei vielä. Se täytyy olla tyhjä. Joo. Mutta sitä ei hyväksytä. Osku, kansi, Vellu, pohja. Mitä tarkoittaa? Miten sä kyljelle? Katsotaan millä päin tulee alas. Päällipuoli näyttää. Kumpi on? Se täytyy nyt olla tyhjäksi. Jos se jää kyljelle. Nyt vedetään kivipaperi sakset, saatana. Se ei ainakaan aiemmin taskuksi. Pokaali, joo. Hienoa. Kylki uudelleen. Ei jumalauta! Voisin saada vittu heittää se pystyyn se koopi. Ees jommin kummin päin. Eikö se nyt toi vaikeeta oo? Uudestaan.
Ei jumalauta! Kolmannemet poljetaan sut suohon ja valitaan. Ei mut hei, hän vois, anteeksi, vois sä heittää tommoinen tölke? Onko sä ystävällinen? Heitäkää. Saat onnetar. Niin, onnetar. Palkinto on jaossa, niin sen takia. Se ratkee vähän tämän vuoden parhaat pelaa palkinto. Mielellään jompikumpa. Ei jumalauta. Uudelleen. Loppupäivä. Ei kyljelle. Toinen on... Pystyy. Se ei oo niin helppoa. Jää sillä että ei oo vaikea. Sit sä lyöt sen tuohon maahan niin päin kuin sä haluat. Kansi ylöspäin. Kansi ylöspäin. Oliko Osku. Osku? Joo, Osku. Puolen seros. Tiuka taistelu jälkeen. Kyllä. On kiistämätön. On.